3 kilonewtonia ja 4 kilonewtonia, 5 kilonewtonia, 6, 7. Nyt näkyy jo vähän. Kestää enemmän kuin se 2. Alkaa jo taistella. Nyt alkaa vähän niinku ankkeleen. Ollaan jo 10,5. Raja-arvo oli 2,3. On siinä vähän peliä. Toki se on jo nyt mennyt mutkille, että ei ajatella, että no olisi se voima saanut olla paljon isompi, mutta ei tämä ei enää palaudu ennalleen. Näyttää samalta kuin Inventorissa. Niin nyt näyttää samalta kuin ne piirustukset. Milleissä ollaan vasta 13 ja 50 ajetaan. Onko sama? Jos tässä myllyssä riittää voima, sillä ei ole. Niin. Meillä on semmonen 380 kilometriä. Toivotaan, että Niin ei ole vasta 10 vasta otettu sen. Niin. Itsekin on toistaiseksi kestänyt, mutta kyllä tuo peksi on silti hyvä olla tuossa edessä. Joo. Se tietää kuinka hyvin on kiristänyt nuo ruut. Niin se on toinen, ettei se ammu tuosta rampetta. Toista tonnin voima kuitenkin. Mutta enää voimakaan nousi. Joo. Hyvin hitsan. Nyt kun se rupeaa tuo putki jo peittämään tuosta painonta pois. Rupeaa painamaan tuonne putkesista. Tuohan on kovimmillaan nuo vinoutuet tuossa. Niin joo. Joo muusta joo. Niin. Joo. Aika jännä, ettei tuo voima kumminkaan nousi. Silti paino. Se laskee sen. Niin. Mutta hitsit kesti. Se on voima lähtenyt pienemmin. Se on pienemmin. Se on vähän niin kuin... Ajaa vielä vähän. 7 Joo. Meillä on 5 milli. Tää on 5 Ei se kaukana ole. Pystytään ajamaan kun kuukaudessa se toinen minuuttia. Ei me kovinkaan monesti ole ajettu ihan tuonne alas. Menee se sinnekin, se lyttää tuonne ihan tuonne kuoppaan. Niin, se oli vaan tympiä Purkaa. Se oli huono irrottaa. Joo. Siksi me ei ajeta tämmöistä 5-60 milliä. Se oli siinä hyvä. No niin, 50 milliä. Ja nyt ei pitää